Tai sitten Vilmat tuolta Donaatosta. Joo, mä otan videokuva. Ai sieltä tulee joku sankari. Sieltä tulee joku sankari. Nyt sä haistelet, mihinkäs hävisi tissi. Mihin se hävisi. Nyt hävisi titti jonnekin. Tämä syö mun varvasta. Kuka sieltä tulee kauhealla vauhilla? Kuka tuli kauhealla vauhilla sieltä? Nyt tuli Essikin tähän. Aha, joo. Ai, Essi tulee mun syli. Aha. Apua. Oi, yksi pieni yksinäinen koiranpentu tuli tänne. Ei oo mahu tuonne enää. Mitä sinä? Mitä sinä? Mitä? Missä se tissi on? Essi on alkanut kantaa tuo lelukrokotiilit. Siinä oli ne vauvakrokotiilit siitä päässä, se kantaa aina niitä tippukroksua siellä suussa.